Mulla on jäänyt oikeastaan kaksi opettajaa hyvin vahvasti mieleen. Toinen heistä on lukiosta, meidän ryhmän ohjaaja, äidinkielen opettaja Sumelius, joka aina sanoi meille, että se mitä tämän lukion jälkeen muistatte 5 vuoden päästä on se yleissivistys ja kaiken muun te olette sitten unohtanut tämän turhan nippelitiedon. Mutta oikeastaan se opettaja, jota mä haluaisin kehua, on kyllä myöskin äidinkielen opettaja, mutta yläkoulusta. Myöskin ryhmänohjaaja. Hän oli Pasi Kervinen ja hän oli se henkilö, joka rohkaisi hyvin paljon omaan kirjoittamiseen ja omaan tavallaan tämmöisen niin kuin luovuuden löytämiseen sitä kautta. Ja siitä on oikeastaan tullutkin sitten myöhemmin itselle ammatti, että pitkälti kaikki duunit, mitä nykyään tekee, niin on viestinnässä ja siinä saa kirjoittaa itse myös paljon.